Nyt lähdetään kiertämään kaikki Lontoon nähtävyydet, tai ainakin sen verran mitä keritään yhdessä iltapäivässä. Ja lähdetään liikenteeseen täältä meidän matalasta majasta, täältä Liverpool Stationin vierestä. Tää on kyllä aika hyväksi keritty jo torposta tää kämppä, mutta eikä silloin mitään väliä. Täällähän se rouva ootteleekin. Oottelitko pitkään? En mä tiedä, ymmärtääkö tämmönen juntti minkään Big Benien päälle, mutta käydäänhän nyt kahtomassa, kun tänne asti ollaan tultu. Huomenna lähdetään Englannin maaseuvulle kahtelemaan, niin tässä ei ole tää päivä enää aikaa. Sitten lähdetään suuntaamaan metroasemalle. Nyt minä oon jo oppinut, että jos ne kulkee maalla, niin on metroja eikä junia. Kehitystä on tapahtunut. Lähdetään vaikka ensimmäisenä sitä Big Benia kahtomaan, kun kyllähän se nyt on semmonen, mistä Lonto on kaikista tunnetuin. Tuolla kun formuloissa käytiin, niin pikkuhiljaa jo alkoi maalaisjunttikin oppimaan tuohon junien ja metrojen käyttöön. En oo koko elämän aikana kulkenut julkisella niin paljon, mitä nyt tällä Lontossa ollessa. Tässä on tämä metroasema. Tuosta meidän matalalta majalta on tosi lyhyt matka kävellä tähän. Ihan niinku muutamia satoja metrejä. Muutenkin tällä kyllä kulkee tosi hyvin nuo kaikki junat ja metrot. Yleensä niinku muutamia minuutteja vaan pitää odotella. Tuolla on lähtenyt ukko tuollaisella koppimopolla toimittamaan jotakin. Sitten painutaan tänne maa alle. Täällä se onkin valtava keskus. On täällä järkyttävä määrä porukkaa koko ajan liikenteessä. Täältä päästään vielä enempi maa alle. Täällä on semmonen systeemi käytössä, että tuossa on tuommoiset portit. Ja nuissa vaan piipataan korttia ja sitten määrän päässä uudestaan. Ja se velottaa automaattisesti. Sieltä pääsi Jenni. Tuollain uin vaan. Ja sitten päästään. Tästä tutkitaan vähän karttaa ja katsotaan, että mihin meillä pitää mennä. Nyt selvisi, että tuolta pitää mennä tuonne. Sitten hypätä tämän keltaisen kyytiin ja mennä sitten tuonne. Ja sieltä päästään sitten kahtomaan sitä isoa kelloa. Mahtaisi olla melkoinen möykäri. Tämä on ihan mukavaa vaihtelua näillä julkisilla matkustaa tämmöiselle juntille. Nyt ennenkin jatketaan retkeä. Pikainen mainoskatko meidän yhteistyökumppanilta Car Verticalilta. Ja se on siis palvelu, jolla saat auton historian selville, kun syötät tänne rekkarin tai VIN-numeron. Ja nyt jos olisi esimerkiksi menossa hakemaan tämmöstä Volvo V90, mä katsoisin tältä historian, että onpa käynyt aika pahasti Volvolle. En kyllä ehkä tämmöisellä historialla olevaa autoa ostaisi. Tällä selviää myös se, että onko ollut taksina, onko koskaan varastettu autoa, mittaristohuijaukset, onko mennyt leimasta läpi ja vahingot. Ja nää tiiot siis löytyy niin ulkomailta kuin Suomesta, että toimii myös tuontiautoihin. Ja mulla on katsojille alennuskoodi, eli koodilla VERX tai suoraan Bion linkistä 20% alennusta Car Vertical raporteista. Muistakahan käyttää hyväksi, kun teette autokauppaa tai muuten vaan kiinnostaa omista vehkeistä katsella historiaa. Nyt jatketaan retkeä. Ja nyt tuli jo seuraava, ei tarvinnut montaa minuuttia odotella. Joo, ei tullut tarvetta, just kun pääs kehumasta, niin ihan mihin sattuu mentiin tuolla metrolla. Eikä se autokka lähteä kahtelemaan, että mistä me päästään oikeaan suuntaan taas. On kyllä jännännäköisiä paikkoja tällä joka paikassa. Kaikki paikat vähän niinku rappiolla, kun vertaa Suomeen. Täällä kun on ollut, niin on kyllä oppinut arvostamaan Suomea ihan eri lailla. Sillä on oikeasti niin siistiä joka paikassa ja muutenkin viimeisen päälle kaikki. Nyt hypättiin taas johonkin eri junnaan ja katsotaan, että mihin tällä päästään. Siinä se onkin. Se onko laittaisi lottolapun vetämään, niin kun hyppää tämmöseen näköjään. Luulin, että osasin jo, mutta ei. Taas selvisi, että tämähän on menossa ihan väärään suuntaan. Nyt ollaan niinku oikealla kierroksella, mutta väärään suuntaan vaan. Kyllä tämä on yhtä komediaa, kun tällä maalaistollut seikkailee. Tästä tien toiselta puolelta ilmeisesti pääsee oikeaan suuntaan, jos on oikeassa. Testataanpa sitä seuraavaksi ja katsotaan mihin päädytään. Minäpä näytän teille. Me ollaan tuolta lähetty ja nyt ollaan tuolla. Ja nyt meillä pitää tuolta lähteä, mennä tuonne noin ja tuonne. No, onhan se tämäkin yhdenlaista elämystä, eikö oki Jenni? Nyt hypätään tähän ja jurotetaan sinne niin pitkään kuin mahdollista. Sitten istutaan tässä niinku tatit eikä hypätä mihinkään varmaan 2 tuntiin. En tiedä paljon tässä menee aikaa. Nyt ollaan ilmeisesti sillä asemalla, mikä on Big Benia lähinnä. Eihän sitä mennytkään kuin tunti tuossa seikkailussa. Lähetänpä maan pinnalle ja kahtelemaan, että mistä me löydetään se kello. Oho! Sekä oli tässä heti. Onko se tämä? Se mahtaa. On se tämä. Se on tämä. Se oli heti kun tultiin ulos, niin tässä tämä Big Beni. Melkoista meininkiä. On. Kyllä on komiata kyntöä.
En olisi uskonut, että minähän innostun tämmöisistä nähtävyyksistä, mutta siinä se on se Big Benny. En tiedä, miten hyvin näkyy kameralle. Tämähän oli äkkiä nähty. Joko lähdetään pois. Jenni, otahan pari Instagrami-kumpaa ja lähdetään takaisin maan alle. Oho, tuossa on tuommoinen avolinja-auto. Kahtokaapa. Melkoinen laitos kyllä. On komia. Täällä ihmiset painaa tuommoisilla hattaravaunuilla. Täällä on paljon näitä avolinja-autoja. On pramia hommaa. Suuren maailman meininkiä. Näytetäänkö kerran vielä kelloa? Todisteeksi. Kyllä tämä oli ihan näkemisen arvoinen, vaikka mä oonkin tämmönen maalaisjuntti persvako äijä. Aa, täällä on tämä maaliman pyörä, London Eye. Käymmepä katsoa vähän tarkemmin. Jos täältä joskus pääsee tie yli, tämä se onkin työmaa. Täällä punaiset pallaa ja kaikki vaan menne. Täällä on joku lippisputiikki. Ja tuossa on tuommosia hevosia. Mitähän ne nuo on? Täällä ajelee porukka tämmöisillä karvaturrikkamoppoilla. Mitähän nämä niinkö on? Pääsisiköhän näillä johonkin? Is this your taxi? Is this your taxi? How many rides per day? Can you say like numbers? How many rides per day? One ride, two ride, three ride. Nice ride you have. Very nice. Amistuning. Joo, tässä on tämä London Eye. On kyllä julma maailmanpyörä. Mitähän tuonne pääsis? Ei meillä on nyt ehkä aikaa mennä mihinkään noihin maailmanpyöriin, kun kello on kumminkin jo 5. Hei, täällä on niitä legendaarisia puhelinkoppeja. Pääseeköhän tänne niinku miten sisälle? Ei tänne maha päästä. Pullo. Ei näihin maha päästä sisällekään. On täällä vaikka minkä näköisiä putiikkeja. Joka lähtöön. Tuosta pääsis vissiin veneajeluille. Tuolla on tommosia pikkuvenneitäkin. Rouva määräsi, että seuraavaksi pitää kuulemma lähteä kahtomaan joku Oxford Street. Se on kuulemma joku maailman suurin kauppakatu, niin saa nähdä, että mitä sieltä löytyy. Tiedän, vaikka löytyisi jotakin kotiin viemisiä. Täällä on taas nämä riksat. Tuossa olisi kyllä komia diskopallo. Olihan täällä oikeitakin nähtävyyksiä. Siinä on pillaria menossa, eikä hitaaksia ja sitten joku Orbital. Mahtaa olla melkoinen kehitysmaa, kun ei edes Enkonia oppu omin päässä. Lähettiin nyt kävelemällä sinne Oxford Streetille, kun ei tästä ollut kuin 2 kilometriä. Katsotaan, jos välillä olisi joku ruokapaikka, niin päästä syömään. On täällä monennäköistä meininkiä. Tässä on joku gardenia. Tuossa on joku valtava laitos. En tiedä, mikä tuo on. Tässä on joku koira ja lohikärmeen sekoitus. En tiedä, mikä patsas tämä on. Eiköhän jatketa taivaltamista. Ei vielä sentään niin rohkeita ole, että tuommoseen bussiin uskallettais mennä. Siinä on Trenchardin patsas. Aa, tuossa on joku Korean sodan muistomerkki. On monennäköisiä patsaita. Tämä oli kyllä hieno paikka kans. Tuolla on joku kultainen kotka myös. Täällä on jotakin alastomia naisia keikistelemässä. Jenni sanoi, että noita ei saa kahtoa. Ei ole mitään. Kannatti kyllä tulla tänne. Täällä on hienon näköistä. Nämä täällä tämmöisillä kaupunkipököteillä vetelee. Mitähän nämä on oikein oikealta nimeltä? Renault-merkkisiä näkyy oleva. Kyllä minä on siltikin sitä mieltä, että parhaat ranskalaiset saapi grilliltä. Minä kelan pikkuhiljaa syttyä tälle Lontholle. En mä kyllä missään nimessä täällä asua haluaisi, mutta mukava käyä. Ai et on komia gamersu. Viimeisen päälle. Täälläkin on joku aukio, missä on valtava patsas. Tuli mukaan joku nainen antamaan ruusuja, että tässä on kauniille pariskunnalle ruusuja. Ja sitten kun se antoi ne, niin oli heti mukaan rahaa vailla. Ja sitten kun meillä ei ollut kätteistä, niin nappasi ruusut pois ja oli nyreän näköisenä. Täällä on oikeasti semmonen liikenne, että täällä ei passaa miten sattuu kävellä. Täällä jää todella helposti auto alle. Tuonne ei saa mennäkö hevosella. Tässä on joku tori. En minä kyllä tiedä, että mikä tori tuo on, mutta on se pikkusen isompi kuin Taivalkosken tori. Näitä pikkukojuja on ihan joka paikassa. Tässä on perimetiion mukaan maailman suurimmat kananmunat. Iso on täytynyt olla kanaani, ainakin vähän luulen. Tuolla olisi tuo Five Guys. Tuon ketjun ravintolassa käytiin jo yhdessä syömässä tällä reissulla. Oli kyllä niin mahtavat appeet, että pitäisikö tuo oikein käydä uudestaan. Mitä rouva on mieltä? Aiemme käydä siellä. Katsotaanpa, että oliko tää kuinka täyteen ammuttu. On täällä kyllä hirveästi porukkaa. Syyähän täällä. Tämä on siis tämmönen purilaispaikka. Näitä ravintoloita on Jenkeissäkin. Täällä on kyllä parhaat ranskalaiset, mitä mä oon ikinä syönyt. Nyt saatiin eväät. Siellä on ranskalaiset yhdessä paperipussissa ja burgerit toisessa. Oman milkseikin jo kerkesin tempasta, kun oli niin raikasta. Tuommoista järjettömän hyvää majoneesia saapii ihan pumpusta. Nää ranskalaiset on aivan jotakin mahtavaa. Täydellisiä. Käykää täällä, jos olette Lontoossa liikenteessä. Sitten maistellaan burgeria. Tää ei oo mitenkään siis niinku kauhean häävin näköinen. Semmonen ape. On tämä järjettömän hyvää. Kerta kaikkiaan.
täytyy sanoa, että tämä saa arvosana 5/5. Tätä jos jotenkin kuvailen, niin tää on just niinku semmoista kotona tehyn makuusta. Silloin kun teet oikein tuoreista aineksista viimeisen päälle hyvän burgerin. Olipa kyllä hyvää tappea tuolla Five Guysissa, mutta nyt kyllä alkaa satamaan vettä. Ihan perus englanti. Euroissa 66 euroa maksanut appeet. Saapi olla siihen rahan kyllä hyvä, jos 33 euroa yhdeltä maksaa. Nyt jatketaan matkaa sinne Oxford Streetille. Tuossa on tommonen jonkun kokoinen skriini. Tässä oli joku DJI-kauppa, niin piti tulla vähän tänne ihmettelemään. Täällä on droneja vaikka mitä. Tää kyllä vähän kiinnostaa tämä DJI Osmo Pocket 3. Täällä on vähän hävimpikin drone. Tää vaan maksaa 13 tonnia. Ja sitten suunnataan taas Oxford Streetiä kohti. Tässä mahtaa mennä iäisyys, kun täällä on niin paljon kaikkea mielenkiintoista. Tässä on tämmönen kaupungin osa kuin Soho. Eksyttiin taas sivuraiteille, yllätys yllätys. En tiedä yhtä, että mikä tämä niin kuin on olevinaan. Tuollakin oli monessa kohtaa kodittomia tuolla kadunlajessa. Aika surkeaa nähdä tämmöstä, mutta niin. Täältä tulee jotkut tuninkin riksamiehet. Komiaa kyntöä! Nyt pitää kuulemma Jennille käydä Kymsharkin liikkeessä ostamassa pöksyjä. Semmonen putiikki. Ei siellä oikein ollut mitään siistiä. Matka jatkuu. Rouveja rupes epäilemään, että kävelläänkö me nyt tästä Oxford Streetiä ja sitä kauppakatua, kun täällä on kyllä kauppoja vaikka muille jakkaa. Ja täällä on Apple-liikekin. On vaikka minkä näköistä. Käydäänpä täällä ihan huumorilla, että mitä täältä löytyy. Täällä on ylihintaisia omenavehkeitä vaikka mihin lähtöön. On. Kaikki. On julumaa hommaa, kun sisälle laitettu puita kasvamaan. Kyllä on pienen kylän poika ihmeissään tämmöisissä paikoissa. Täällä on kaikkia näitä vehkeitä esillä ja sitten kun tuosta nykäiset, niin tulee varannot essiin. Melko siisti. Tuolla tormasi heti joku partaukko sanomaan, että Applen liikkeeseen saa kuvata, että pitää olla joku lisenssi. On se mallillaan kyllä. Minäkin on niitä tuotteita ostanut monella tonnilla ja silti ei saa kuvata Applen liikkeessä. No niin, nyt ollaan vihdoin ja viimein Oxford Streetillä. Lähdetään kahtomatta, mitä tältä löytyy. Tuolla lukee, että Oxford Street. En mä tiedä, näyttääkö tämä itsessään yhtään sen erikoisemmalta. Onhan tuolla näitä romuliikkeitä joka lähtöön. Onkohan se sitten semmonen, että tämä koko niin kuin Oxford Streetin alue on semmoista niin kuin kauppasysteemiä. Täällä on kyllä niin kuin ihan jokaiselta tunnetulta merkiltä liike. Ja vettä rupes taas satamaan hirveästi. Mahtaahan tämä olla melkoinen kaupunki. Tuon kans jännä, että täällä on joka liikkeessä turvamiehet mustat puvut päällä. Sillä hampurilaispaikassakin oli kaksi. Tuolla on Disney-liikekin. On vaikka minkä näköistä. E90. Oli paukkutuneet. Jennille oli pakko päästä tänne Disney-liikkeeseen. Katsotaan, että mitä täällä on. Jotko mun sisäinen lapsi? On monen näköistä hilavitkutinta kyllä täällä. Ihania. Käydäänpä katsoa, että mitä täällä alakerrassa on. Täällä on ainakin joku kaivo. Täälläkin on ihan kaikkea joka lähtöön. Star Wars-vehkeitä ja mitä vaan. Älytön määrä. Kyllä muuten löytyy pehmolelufaneille. Jenni on ihan onnessaan täällä, kun se on lapsena kattonut niin paljon kaikkia Disney-juttuja. Mitä? Vissiin lapsuus tuli mieleen. Minä en oo niin hirveästi kattonut Disney-juttuja, että mulla vaikuttais mitenkään. Mä oon lapsena lukenut vaan Akuankkoja hirveästi. Onko Akuankka Disney-Jenni? En minä tiedä. Vai onko se joku Pixar? En minä tiedä. On Spider-Manin vehkeitä ja ihan kaikkea löytyy. Hei, Cars! Näistä mäkin voisin kiinnostua. Siinä on minun punaisen retki hiasen jälkeläisiä iso rivi. Jenni joko lähetään. Jenniä ei saa millään pois täältä. Tuossa on kyllä komia rauhasta tehty tuommoinen rakennus. Ja kattokaapa minkälaisella vehkeellä tällä vie roskia. Tuommoinen pikkupökötti. Tuo mahtaa olla sähköllä pellaava. Ei ainakaan kuulu mitään ääntä. Siinä olisi jytäkkää palakkia vaikka mihin rakennelmaan. Takin joutuu iskemään päälle, kun niin paljon alkaa satamaan vettä. Kukkaappa ei tiedä, että tämä on City Marketista ostettu. Tää on sen näköinen takki, että tää voisi olla joku hienompikin.
Ainakin minun mielestä. Sitten jatketaan. Joo, täällä on kauheat roskien keräykset käynnissä. Ne vaan nakkelee näihin pököteihin kaikki roskat. Microsoftin liikettäkin löytyy. Ja sitten tuossa on Nike ja North Face tuolla kauempana. Tämä olisi muuten ihan hyvä katu, mutta on tässä pari ongelmaa. En ole nähnyt vielä yhtään Motonettia tai Piltemaa tai Tokmannia. Muuten ihan ok. 3/5. Tässä on joku matkamuistomyymälä. Mä mietin, että pitäisikö itselle ostaa tämmönen avain matkamuistoksi tästä. Tää on kumminkin eka ulkomaanreissu, niin se vähän niinku symboloisi muka sitä. Tuolla on hienosti mietittynä. Jennikin ostaa jotakin. 1,90 maksoi puntina tämä. Tässä liikkeessä ovat hallanneet Mimi sisälle. Vähän on jäänyt ikkunan pyyhkiminen vaiheeseen. On komia pirssi, kerta kaikkiin. Motonetin ramppien päälle pakittaneet tämä. Ihan selvästi. Nuo on maksanut 19 euroa kappaleelta. Täällä on tommosia harjoitustuotteitakin joka lähtöön. On sitä monen näköistä. Tää mini vaatis vähän myllytystä. Melkoiset naarmut tuossa pinnassa. Jenni sai minut houkuteltua johonkin vaatekauppaan. Mahtaa olla työmaa. Tästä ei tuu loppua. Jenni, sä näytät ihan Balenciagan mallilta, kun sulla tuo sajetakki päällä. Mahtaa tämä olla työmaa. Varmasti 3 kilometriä taivalletty ja nämä romukaupat ei lopu millään. Tämä on jännä, kun täällä on hirveästi tämmösiä pikkukojuja joka paikassa. Hoksaa, että tämä koko paikka on niinku rakennettu sen ympärille, että viien turisteilta rahat. Eikö ookin, Jenni? Joo, mutta... Täysin. Mutta voin sanoa, että tää on siisti kokemus on, kävellä täällä. On, ehdottomasti. Oikeasti. Tuossa on Starbucks. Jenni koittaa minua houkutella tuonne Starbucksiin, että kävenkö juomassa jotku sumpi. En oo eläissään juonut ja aiemmin ainakin ajattelin, että en juokaan eläissään. Käyhän tuolla Starbucksissa. Pitääkö se kerran elämässä tämmöstäkin humpuukkia kokkeilla? Ois monennäköistä paakkelssiakin. Näkitin rouvan tilaamaan, kun minä hän tämmöisestä humpuukiliikeestä mitään osta. Ne vissiin kirjoittaa aina nimet niihin kuppeihin, niin katsotaanpa, että mitä tulee. Sanottiin siis ihan suomalaiset, että Jenni ja Aatu. Siellä ne rupes jauhattamaan. Ei näissä edes ollut mitään nimiä. Totta ne luovutti heti kättelyssä. Katsotaanpa, että kaunistaako kylmä kahvi tällä kertaa. Testissä frappuccino, cookies and cream. On muuten hyvää. On ihan oikeasti hyvää, pakko myöntää. Täydellistä. Ei sitä näköjään kannata olla aina niin ennakkoluulonen. Lähettiin jatkamaan, kun tuntuu, että menee päivä juuessa ja pää jäähä. On tämä niin kyllä kylmää. Nyt ollaan ilmeisesti Oxford Streetin päässä. Älyttömän pitkä katu ja ihan loputtomiin kaikennäköistä kauppaa ja putiikkia ja liikettä. On maalaispoika ihmeissään. Sitten olisi vielä yksi nähtävyys listalla, eli semmonen Bridge, Tower Bridge. Se on vissin kans melko komia laitos. Eiköhän lähdetä suuntaamaan sinne päin. Pitää varmaan metrolla mennä. Nyt löytyi metroasema. Elähän huoli. On hiukan pitkiä liukuportaita taas ja jyrkkiä. Ja varoituksia sanellaan radiossa, että olethan varovainen. Joo, nyt löytyy. Holborista pitää päästä tuonne. On isolla kuulussa. Mennäänhän pikatililainilla. Täällä kun kulkee, niin tämä on oikeasti ihan niin kuin jostakin pelistä. Jaa, täällähän meillä olikin. Kerittäisikö me junna? Mennäänhän junnaan. Joo. Ei taida olla. Katsotaanpa, että sattuuko nyt oikea. Tää taisi olla ihan oikea metro. Pakko ottaa kyllä takki pois, kun on täällä niin kuuma. Ja sitten etsitään seuraava metro. Nyt pitää mennä tuommoisella jubileimallin lainilla. On tämä melko jubileimallin laini. Kahtokaa nyt, mitkä marmorisein. On kuulkaa. Miksihän täällä on oikein tämmösiä tuulettimia täällä tunnelissa? Täältä sitten taas luetaan karttaa, että Green Parkista pitää päästä London Bridgeille. Ei muuta kuin menoksi. Hello. On täällä paljon porukkaa. Hello! Hello, hello! Hello. Mennäänpä tähän junnaan, kun sattunee sopivasti. Ollaankohan me oikeassa? En tiedä kyllä yhtään. Ollaan vissiin oikeassa junassa. Tämä on ihan älyttömän äänekkäitä osa näistä metroista. Huutaa ja viheltää ja jyrisee aivan älyttömästi. Pahan kuuloisia laitteita välille. Nyt tuli meidän päätepysäkki. London Bridge. No niin, ja täältä päästään pois. Maksun aika on koittanut. Tämä on kyllä erittäin toimiva tämä metrosysteemi. Tässä lukee ainakin, että London Bridge City Pier. Mennäänpä tänne. Nyt meni ihan nappiin tuo metromatka. Aletaan oppia. Ei ole onneksi kuin puoli mailia matkaa sinne. Eli joku 750 metriä. Mahdottomasti kyllä tulee vettä.
Joka päivä on ainakin jonkun verran satanut täällä. On kyllä jännän näköisiä kujia täällä. Tuollahan se näkyy jo tuo London Bridge. Elähän huoli. Vai Tower Bridgekö se oli? Mistä näistä muistaa kaikista? Täällä on jonkun donitsimyyjä autoparkissa. Tämmönen olisi kyllä hieno. Mistähän mä saisin tämmösen Suomen kilipiin? Eikös ehta peli? Ja siis kahtokaa oikeesti näitä rakennuksia täällä. Onko pikkusen niinku prameita? Taivalletahan kahtomaan tuota siltaa. Täällä ei oo yhtään niin rappiollisen näköistä, mitä on ollut muualla. Tuossakin kasvaa tuommoisia koivuja. Vai mitä eli Englannin koivuja nuo? Nyt ollaan täällä Tower Bridgellä ja kahtokaa oikeesti miltä täällä näyttää. Aivan uskomattoman näköistä, varsinkin näin illalla. Tuolla on joku linnakin tuolla vasemmalla ja sitten täällä on näitä pilvenpiirtäjiä. On muuten pikkusen komiaa meininkiä. Ei voi muuta sanoa kuin, että kyllä on maalaispoika täällä ihmeissään. Kahtokaa nyt näitä maisemia. En tiedä, miten kamera tekee tälle oikeutta, mutta tää oli kyllä hyvä ratkaisu, että tultiin tänne vasta illalla. On täällä aivan mahtavan näköistä, kun justiin nuo kaikki valot pallaa ja on mahtava fiilis. Käy vähän käpsyttelemässä, jos päästäis vielä lähempää katsomaan jostakin. Tässäkin on jotakin jännännäköisiä ravintoloita. Tässä on vielä lähempää tämä London Bridge. Tämä on kyllä niin jylhännäköinen paikka, että tää oli melkein paras nähtävyys tällä reissulla. Ja tuo linna tuolla ja pilvenpiirtäjät. Ai että. Hei, tuolla on muuten joku sotalaiva. Pitäisköhän tuotakin käydä katsomassa lähempää? On juluma sotalaiva täällä parkissa. Tuolla vissiin pääsis käymäänkin. London Warship Experience. Pitää käydä katsoa, että vieläkö tuo olisi auki ja että paljon maksas. Olisi kyllä ihan mielenkiintoinen tuollakin käydä. Ei tämä maha olla auki enää. Pitääpä kävellä tuonne takaisin, missä noita baareja ja käydä yksi olut juomassa. Ensimmäinen tälle reissulle. Eikö toinen? Kyllähän mä hotellihuoneella join sen yhden Budweiserin yksi ilta. Ne pani tämän baarin kiinni nytten. Pitää käydä jostakin kioskista investoimassa se yksi Budweiseri. Mutta tää video oli tässä. Oli kyllä mahtavaa käydä kiertelemässä vähän Lontoon nähtävyyksiä. Ja mä nyt ihan eri lailla jotenkin sytyy tälle koko reissulle. Kiitos kun kattelit videon. Muistahan painaa peukalo, jos tykkäsit videosta. Heitä joku kommentti ja Rebelverksin kanava tilaukseen. Jos oot oikein hurja luonteeltasi ja haluat tukia tätä sisällön tuotantoa, liity RV-krevin jäseneksi. Pääset meidän erittäin mukavaan WhatsApp-ryhmään ja saat kaikki nämä muut kedut käyttöön. Muun muassa se, että 4 kuukauden jälkeen tulee vähän postia. Tää oli tässä International Taivalkosken iso jalka. Kiittää ja kuittaa.